And the winner, the team that will travel to Berlin in 1 week's time, is Misaki. No, mä olen tekemässä tämmöistä peliä, jossa soitetaan viulua. Se on kun Sibelius oli viulisti, niin sinähän sopii teemaan aika hyvin, ja meillä on myös Sibeliuksen viulukonsertto soittavana kappaleena. Et siinä on niinku tavoitteena, että pelin pelaaja oppii soittamaan Sibeliuksen viulukonserttoa. Meillä on aika tuottelias yö, että täällä oli, me oltiin ainoa tiimi, joka teki töitä läpi yön tässä huoneessa. Että saatiin paljon aikaa, ja sitten kun aamu sarasti, niin pelikin oli valmis ainakin melkein. Uhrattiin tuo viime yö tähän, että ollaan vakavissaan tässä mukana. No niin, meidän tiimin aiheena oli se, että me tehdään peli, joka jollain tavalla liittyy Sibeliukseen. Ja sitten aika pian päätettiin vähän tarkemmin aiheesta, että miettii Sibeliusta, niin Sibeliuksen soitin oli viulu. Ja sitten taas Sibeliuksen tuotannossa viulukonsertto on tosi tärkeässä asemassa. Niin me päätin tehdä peli, jossa saa soittaa Sibeliuksen viulukonserttoa. Ja siinä on yksi motivaatio siinä, jos haluaa perehtyä Sibeliuksen musiikkiin, niin tietenkin se, että kuuntelee ja lukee nuottia, niin se on ihan hyvä lähtökohta. Siinä ei ole mitään vikaa sinänsä. Mutta sitten kuitenkin, jos haluaa todella ymmärtää musiikkia, niin pitäisi melkein soittaa sitä itse. No, viulukonserttotapauksessa on vähän ehkä hankala tehtävä, kun moni jostain viulua ja vaikka soittaakin, niin se on hyvin vaikea teos. Pyrittiin nyt tämän meidän pelin avulla saamaan sitä vähän lähemmäs sille, että voisi jokainen soittaa siinä pelissä itse viulukonserttaa. No sitten tietenkin toinen juttu on se pelin tekniikka. Et jos meillä on peli, jos pitää soittaa viulua, niin miten se tarkkaan ottaen tapahtuisi. Ja me tultiin sellaiseen tulokseen, että tämä näppäimistö, niin se on se itse se viulu. Ja soitetaan vasemmalla kädellä, niin kuin viulu on yleensäkin. Ja sitten taas hiiri on viulun jousi. Sillä pystyy valitsemaan sen, että millä kielellä soittaa. Ja nyt voitaisiin mites? Ja sitten jousi laitetaan johonkin tälle, että pystyy sitä vaihtamaan kieltä myös samanahan kuin soittaa. Ja nyt pitämättä puheita mennään tuohon peliin, eli jos painat siitä, niin se lähtee liikkeelle. Ja SibHackin voittajat on ryhmä Misaki. Misaki sai kultaisen lipun Berliiniin heidän hienolla viulukonsertto-soittopelillä. Ja tässä on Antti Misakista. Hei, ja onneksi olkoon koko ryhmälle. Mitkä ovat fiilikset nyt? No, tietenkin erittäin hyvät tällä hetkellä, että ei sinänsä oletettu, että vaihettaisiin sitä, mutta näin siinä sitten kävi. Ette odottanut voittoa, mutta voitto tuli kuitenkin ja se oli oikein ansaittu. Minkälaista on olla täällä SibHackissä nyt tälle voittohumun jälkeen? No, tosi mukavaa. Ollaan tavattu monia uusia henkilöitä ja se on myös kiva, että yleisö on pitänyt meidän pelistä. Se on aina pelintekijälle mukava asia. Mikä oli pelin alkuperäinen inspiraatio? Mistä se koko idea lähti? No, se lähti kyllä aika siitä, ensinnäkin siitä Sibelius-aiheesta, että jotain Sibeliukseen liittyvää. Sitten kun tuli mieleen viulu, niin sitten siinä oikeastaan olikin jo pelin runkoossa.